moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä on vähän erilainen video kuin yleensä. Mä oon ollut pidempään jo kiinnostunut Bujon eli Bullet Journalin tekemisestä, mutta mulla on kuitenkin hyvä kalenteri, jonka mä teetin vähän aikaa sitten, niin mulla ei varsinaisesti ole tarvetta itse tehdylle kalenterille. Sitten mä sain idean, että mä voisin tehdä Bujon helpottamaan mun sisällön tuottamista. Mä tykkään tosi paljon täytellä kaikkia paperisia vihkoja ja kalentereita ynnä muuta, niin tämän tekeminen on ollut todella mukavaa ja rentouttavaa. Voi keskittää ajatukset vaan tämän tekemiseen ja kaikki muut asiat unohtuu. Tämä on myös auttanut mua järjestelemään ajatuksia ja ideoita sekä helpottanut sisällöntuotannon varsinkin Instaan saantia säännölliseksi. Sisällöntuotanto kuukausikalenteri, mihin mä merkkailen aina kaikki postaukset ja videot, sekä sitten nämä idealistat on helpottanut ihan super paljon sisällön tuottamista ylipäätänsä. Eli mä tein tällaiset postausideasivut sekä Installe että YouTubelle, mihin mä laitoin kirjekuoret ja sinne paperilappusia, mihin voi kirjoittaa niitä idealistoja, joista on sitten helppo katsoa aina, jos päälyä tyhjää, että mitä postauksia tekisi. Tässä on tällainen mun elokuun näkymä, mihin mä sit merkkailen esim. Instasta, tuleeko valokuvapostaus, kuvakaruselli vai reelsi, ja sitten YouTube-videot tulee eri värisellä. Niin sit mä aina sen päivän kohdalle merkkaan sen idean, ja että onko se valokuva, kuvakaruselli vai reels. Ja sitten YouTube-videot myöskin merkkailen tähän, että minä päivinä julkaisen mitäkin ja mistä aiheesta. Tää helpottaa sitä suunnittelemista ihan super paljon. Mä ajattelin, että mun olisi helpompi lähteä liikkeelle, kun mä käyttäisin yhden sivun ensin siihen, että mä miettisin mun arvot ja tavoitteet tähän sisällön tuottamiseen ylipäätänsä. Se helpottaisi mua sitten jatkossa niiden postausten suunnittelussa ja videoiden suunnittelussa. Ja sitten tälle toiselle sivulle mä ajattelin, että mä teen sellaisen mindmap-kartan, mihin mä laitan minulle tärkeitä asioita, joista voisin puhua vaikka kuinka paljon. Ja siihen tulisi niin kuin ne 4 mun pääaihetta. Mulla on periaatteessa niin kuin 3 pääaihetta ollut, joista mä teen Instaan sisältöä, joista hyvinvointi on ollut yksi, minkä takia mä aloittanut ton tilin ylipäätänsä aikoinaan. Sitten toinen on maalla asumiseen liittyvät jutut. Ja sitten unelmat ja yrittäjyys on se 3. juttu. Mutta sitten myöskin läheiset ja lemmikit ja semmoinen arkinen elämä on sellaista, mistä mä myöskin voin tehdä sisältöä vaikka kuinka paljon, niin mä piirsin tähän nyt sellaisen mindmapin ja sitten siitä piirtelen aina viivoja, että mitä kaikkia ideoita tulee, mistä mä voisin kertoa ja aihealueita, niin sitten sen perusteella on helpompi lähteä keksimään niitä ideoita, mistä lähteä sitten tekemään postauksia ja videoita. Eli tosiaan mä teen joka kuukaudelle oman aukeaman, johon sitten aina sen päivän ruutuun merkkaan, mitä postauksia tai videoita tulee. Mulla pääkanavat somessa on YouTube ja Instagram, mutta tätä voi hyödyntää myös muihin somekanaviin ja ideointiin ylipäätänsä. Suurin apu mulla on ollut noista idealistoista, jotka mä jaoin niiden mun pääaiheiden mukaan eri lapuiksi sinne kirjekuoriin. Mä en osannut arvioida, paljonko tilaa pitäisi jättää vihkoon idealistoille, joten siksi on ne laput kirjekuorissa, koska niitä voi aina lisätä tarpeen mukaan. Kun aiheesta on tehty postaus tai video, mä vedän sen yli listasta, ja aina kun tulee uusia ideoita, mä kirjoitan ne heti ylös, koska muuten ne unohtuu tosi helposti. Idealistojen avulla on myös helppo valita aina eri aiheista vuorotellen postausideoita, jos haluaa, että ne aiheet vaihtelee eikä tule aina montaa postausta samasta aiheesta peräkkäin. Sitten taas tällainen kuukausinäkymä, jonka mä teen jokaiselle kuukaudelle, helpottaa mua tosi paljon, koska mä näen tästä visuaalisesti sen, että minä päivinä tulee mikäkin postaus Instaan ja onko se kuva vai kuvakaruselli vai reelsi, koska mulla on tavoitteena se, että mä teen 3 kuva- tai kuvakarusellipostausta peräkkäin ja sitten tulee 1 reelsi. Että joka 4. postaus on aina reelsi Instassa. Ja sitten mä myös merkkaan sinne ne YouTube-videot, niin mä näen aina, että milloin mä oon niitä postaillut. Mä koen nyt jo, että tästä on ollut mulle tosi paljon hyötyä varsinkin Instan kanssa. Että mä oon saanut tosi paljon hyödynnettyä kalenteria. Täällä mulla on edelleen täyttämättä näitä, mutta täyttelen pikkuhiljaa.
Ja just, että saa tehtyä tänne näitä ideoita. Mulla on nyt tuolla kalenterissa, mitä mä oon kirjoitellut ennen kuin mä aloitin tän, niin mun pitäisi sieltä siirtää ne ideat tänne nytten. Mutta jatkossa mä alan kirjoittaa niitä tänne, niin täältä on niitä kätevä katsoa sitten. Mutta tästä on ollut mulle ihan tosi suuri apu, että mulla on täällä melkein koko kuukauden Insta-postaukset niin kuin suunniteltuna ja melkein kaikki on jo postattunakin. Eli multa puuttuu 4 postausta elokuulta enää. Kaikki muut on jo tehty. Sitten mulla on täältä tämä yhteenveto. Tänne mä oon laittanut paljon, kun mä oon käyttänyt aikaa sisällön tuottamiseen tässä kuussa. YouTubeen vielä aika vähän, koska mä oon nyt pitänyt pari viikkoa taukoa YouTubesta. Ja noi Insta-postaukset mä oon yrittänyt tehdä niin, että mä kerran viikossa postaan aina niin kuin viikoksi ajastan sinne postaukset. Sitten tänne tulee tämä yhteenveto, mutta sitten mä tänään tein tämän syyskuun vastaavan jutun tänne, niin saa alkaa suunnittelemaan tänne ideoita myöskin. Ja mä ajattelin vielä niin, että mä teen nyt tässä tällä kertaa sillä, että mä laitan tänne tämmöisen ruudun, niin kun mä suunnittelen tänne niitä, niin mä voin myöskin ajastaa ne eri järjestyksessä, kun mä vaan merkkaan sitten tänne, että milloin mä oon ajastanut jo sen ja millekin päivälle. Niin tää auttaa tosi paljon. Ja kyllä mulla on tavoitteena, että mä jatkan tätä sitten seuraaville kuukausille myöskin. Mutta tämän verran on nyt tehty, ja ainakin elokuulle mä koen, että mä oon saanut Instaan tehtyä paljon enemmän, mitä tosi pitkään aikaan tämän avulla. Ja myöskin näiden postausideoiden avulla. Näistä on ollut ihan super paljon hyötyä. Koska on voinut katsoa aina näistä eri aihealueista, kun täällä on hyvinvointi, maalla asuminen, unelmat ja yrittäjyys, niin on voinut katsoa niistä listoista aina eri ideoita ja silleen, että tulisi vähän eri aiheista aina, ettei tule peräkkäin samoista aiheista kauheasti, vaan aina, että vaihtelee vähän sen niistä mun 4 pääasiasta, mitkä on mun nämä pääaiheet, mistä mä voisin puhua vaikka kuin paljon. Mutta tällainen. Halusin nyt jakaa tämän, että jos tästä olisi hyötyä jollekin muulle myöskin, että haluaisi tehdä vastaavan. Ja voihan tätä tietty hyödyntää ihan esimerkiksi tällaista kalenteria ja sitten tänne kuukausinäkymään merkkailla niitä. Tässä on vain niin pienet ruudut, että siksi mä halusin tehdä tollaisen, että se on koko aukeaman kokoinen, niin mahtuu kirjoittaa paljon sitten. Niin ihan hyvin voi tällaistakin käyttää, jos haluaa. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Laita peukkuja, jos tykkäsit. Ja muista tilata mun kanava. Nähdään taas seuraavalla videolla. Se olisi moi moi!